Moikka moi! Minä olen Loru Lotta, ja se on muuten ihan totta. Usein mä tykkään loruilla, mutta tänään taas satuhetkessä satuillaan. Tänään on onkin vuorossa Hans Christian Andersenin Sata kieli. Ootko valmiina? No niin, nyt alkaa. Kiinassa, tiedäthän, on keisarikin kiinalainen, ja koko hänen seurueensakin ovat kiinalaisia. Tästä on jo monta vuotta, mutta siksipä juuri kannattaakin kuunnella tämä tarina ennen kuin se unohtuu. Keisarin linna oli maailman komein, ihan kokonaan hienoa posliinia. Niin kallista, mutta niin haurasta ja hankalaa pideltävää, että kyllä täytyy olla varovainen. Linnan puistossa oli mitä ihmeellisimpiä kukkia, joista komeimpiin oli ripustettu kiliseviä hopeatiukuja, jotta niitä ei sivutettaisi kukkaa huomaamatta. Kaikki oli keisarin puistossa niin viimeistä myöten harkittua ja ulottui niin kauas, ettei edes puutarhuri tietänyt oikein, että mihin se sitten päättyi. Ja jos kulki edelleen, niin tuli ihanaan metsään, jossa kasvoi isoja puita ja oli syviä järviä. Metsä ulottui ihan mereen asti. Ja sieltä se levisi syvänä ja sinisenä. Suuret laivat pääsivät lipumaan aivan oksien alle ja siellä oksistossa asusteli sata kieli, joka lauloi niin lumoavasti, että köyhä kalastajakin, jolla sentään oli paljon työtä, jäi hievahtamatta kuuntelemaan, kun hän yöllä verkkoja kokiessaan kuuli satakielen äänen. Voi hyvänen aika, kyllä vaan saattaakin olla kaunista, hän sanoi, mutta sitten hänen täytyy palata työhönsä ja lintu unohtui. Kuitenkin, kun lintu seuraavana yönä taas lauloi kalastajan tullessa sinne, hän sanoi uudestaan, voi hyvänen aika. Miten tämä saattaakin olla näin kaunista? No kaikista maailman maista saapui matkustajia keisarin kaupunkiin, ja he ihailivat sitä, sen linnaa ja sen puistoa. Mutta saatuaan kuulla satakielen laulavan, he sanoivat kuin yhdestä suusta. No se on sittenkin parasta. Ja matkustajat kertoivat siitä palattua kotimaahansa, ja oppineet kirjoittivat paksuja teoksia kaupungista, linnasta, puistosta, mutta satakieltäkään he eivät unohtaneet. Sitä he ylistivät enemmän kuin mitään muuta. Ja ne, jotka osasivat runoilla, kirjoittivat mitä kauneimpia runoja metsässä syvän meren äärellä laulavasta satakielestä jokainen. Nämä kirjat levisivät kaikkialle maailmaan ja erät joutuivat lopulta keisarinkin käsiin. Hän istui kultatuolissaan, luki ja luki. Tuon tuostakin hän nyökäytti päätään, sillä häntä huviittivat nuo komean kaupungin, linnan ja puiston kuvaukset. Mutta satakieli on sittenkin kaikkein paras, siinä luki. Mitä kummaa, sanoi keisari. Satakieli! Siitähän minä en tiedä mitään. Onko minun keisarikunnassani semmoinen lintu? Kaiken lisäksi minun omassa puistossani. Siitä en ole ikinä kuullut ja siitä saa sitten yllätyksekseni lukea. Niin hän sitten kutsui luokseen kavalierin, joka oli niin ylhäinen, että jos joku häntä halpa-arvoisempi kuin rohkeni puhutella häntä tai kysyä häneltä jotain, niin ei hän vastannut muuta kuin puh, mikä ei merkitse kyllä yhtään mitään. No täällähän kuuluu olevan aivan tavattoman ihmeellinen lintu, jota sanotaan satakieleksi, sanoi keisari. Ne kirjoittavat, että se on suuren valtakuntani paras nähtävyys. Miksei minulle ole milloinkaan puhuttu siitä sanaakaan? Jaa, en ole koskaan aikaisemmin kuullut sitä mainittavan, sanoi kavalieri. Eikä sitä ole milloinkaan esitetty ovissa. No tahtoni on, että se saapuu tänä iltana tänne laulamaan minulle, määräsi keisari. Koko maailma tietää, että minulla on sellainen lintu. Minä vain en itse sitä tiedä. Jaa, no en ole aikaisemmin kuullut sitä mainittavan, sanoi kavalieri. Mutta minä etsin sen. Minä löydän sen kyllä. Mutta mistä ihmeestä sellaisen saattoi löytää? Kavalieri juoksi linnan portaat ylös ja alas, läpi salien ja käytävien, mutta kukaan kaikista, jotka hän tapasi, eivät ole kuulleet puhuttavankaan satakielestä. Ja kavalieri juoksi edestakaisin keisarin luokse ja sanoi, että kertomus satakielestä varmaankin on kirjantekijöiden itse keksimää. Niin, teidän keisarillinen majesteettinen ei tulisi uskoa teidän kaikkea, mitä he kirjoittavat. Se on tyhjäpäiväistä sepustelua ja taikauskoa. Mutta kirja, josta minä tämän luin, sanoi keisari, on minulle lähettänyt Japanin mahtava keisari. Ei se siis voi olla satua. Tahdon kuulla satakieltä. Sen on oltava täällä tänä iltana. Se on korkeimmassa suosiossani,
Jos ei se tule, niin silloin koko hovia me möykytetään vatsaan, kun illallinen on syöty. Chinpe, sanoi kavalieri ja laukkasi taas kaikki portaat ylös ja alas, läpi kaikkien salien ja käytävien, ja puoli hovia juoksi mukana, sillä he eivät olisi mielellään ottaneet vatsamöykytystä. Ihmeellistä satakieltä, jota koko maailma tunsi, mutta josta kukaan hovissa ei tiennyt, no sitäkös nyt sitten kyseltiin. Vihdoin he saivat käsinsä keittiöstä pienen köyhän tytön, joka sanoi, herranne aika, satakielikö? No sen minä tunnen mainiosti. Oi, miten se osaakaan laulaa. Olen saanut luvan joka ilta viedä vähän ruoanloppuja kotiin sairaalle äitirukalleni. Hän asuu alhaalla rannassa. Kun palaan sieltä ja väsyneenä levähdän metsässä, kuulen satakielen laulavan. Ei kauniimpaa ole, kyynelet nousevat väkisin silmiini. Jaa, pieni kyökki piika, sanoi kavalieri. Minä järjestän hänelle vakinaisen toimen keittiön ja tilaisuuden nähdä keisarin syövän, jos hän vie meidät vaan satakielen luokse, sillä se on saanut kutsun illaksi. Ja sitten he riensivät kaikki metsään, missä satakielen oli tapana laulaa. Puoli hovia oli mukana. Heidän ollessaan vielä matkalla rupesi lehmä ammumaan. Oi, huudahtivat hovien herrat. No, nyt se on meidän hallussamme. Onpa totisesti tuon pienen eläimen ääressä ihmeellinen voima. Olen aivan varmaan kuullut sen ennenkin. No ei, lehmät siellä ammuvat, sanoi pikku keittiötyttö. Olemme vielä kaukana oikeasta paikasta. No sitten kurnuttivat sammakot suossa. Ai, kaunista, virkoi kiinalainen hovisaarnaaja. Nyt kuulen sen, se on aivan kuin pienien kirkonkellojen helinää. No ei, ei toki, sammakot ne siellä vaan kurnuttaa, sanoi pikkutyttö. Mutta luullakseni jo pian kuulemme oikean. Ja sitten satakieli alkoi laulaa. Tuo se on, huudahti pikkutyttö. Kuulkaa, kuulkaa, ja tuolla se istuu. Ja hän osoitti pientä harmaata lintua, joka näkyy ylhäällä oksien lomassa. Joo, onko se mahdollista, sanoi kavalieri. Tuollaiseksi en olisi voinut sitä kuvitellakaan. Miten halpa-arvoisen näköinen se onkaan. Se on varmasti menettänyt värinsä nähdessään näin paljon ylhäisiä ihmisiä. Hei, pikku satakieli, huusi pikku keittiötyttö oikein kovaa. Armollinen keisarimme haluaisi mielellään kuulla sinun laulavan hänelle. Tsirp, tsirp, kieli hyvin, sanoi satakieli ja lauloi niin, että riemu raikui. Jaa, aivan kuin lasitiukujen helinää, sanoi kavalieri. Ja katsokaa, miten se pieni kurkku toimii. Ihmeellistä, emme ole milloinkaan ennen tuota kuulleet. Ja se saavuttaa hovissa kyllä varmasti suuren menestyksen. Tsirp, tsirp. Laulanko vielä uudelleen keisarille, kysyi satakieli, joka luuli keisarin olevan läsnä. Jaa, mainio pikku satakieleni, sanoi kavalieri. Olen iloinen saadessani kutsua teidät tämän iltaiseen hovijuhlaan, jossa olette lumoava hänen korkean keisarillisen armonsa ihanalle laulullanne. Tsirp, tsirp, se kuuluu parhaiten täällä vihreässä luonnossa, sanoi satakieli, mutta se lähti kuitenkin kerrasti mukaan kuultuaan, että keisari sitä toivoi. Linnassa oli suoritettu perinpohjaiset juhlavalmistelut. Posliiniset seinät ja lattiat heijastivat tuhansien kultalampujen loistoa. Käytäviin oli sijoitettu mitä ihanempia, taidokkaasti kiliseviä kukkia. Siellä juostiin ja siellä oli ristivetoa, mutta niinpä soivatkin kaikki kellot. Kukaan ei voinut kuulla toistensa ääntä. Koko hovi oli koolla ja pikku keittiötyttö oli saanut luvan seisoa oven luona muiden takana, koska nyt hänellä oli todellisen keittiöapulaisen arvonimi. Kaikki olivat upeimmissa juhla-asuissaan ja kaikki katsoivat pientä harmata lintua, jolle keisari nyökäytti. Ja satakieli lauloi. Niin kaunisti, että kyyneleet kohosivat keisarin silmiin. Kyyneleet vierivät hänen poskeensa pitkin ja siitä satakieli yltyi laulamaan vielä suloisemmin. Se osui suoraan sydämeen ja keisari oli niin iloinen, että hän lupasi kultatohvelinsa satakielelle kaulakorona pidettäväksi. Mutta satakieli kiitti. Se sanoi jo saaneensa riittävän palkinnon. Tsirp, tsirp, olen nähnyt kyyneleet keisarin silmissä. Siinä minulle kaikkein kallein aarre.
keisarin kyynelissä on ihmeellinen voima. Kyllä, tietäkäätte, että olen saanut riittävän palkan. Ja sitten se lauloi uudestaan suloisella sydämen käyvällä äänellään. Oh, kuka osaisikaan keimailla valloittavammin? Ihastelivat naiset sen ympärillä, ja he ottivat vettä suuhunsa kurlautakseensa, kun joku puhutteli heitä. He näet luulivat olevansa myös satakieliä. Niin, antoivat palakeijat ja kamarineidotkin tietää, että hekin olivat tyytyväisiä, mikä kyllä merkitsi paljon, sillä heidän mielikseen on yleensä kaikkein vaikeinta olla. Satakieli oli todellakin onnistunut. Sen oli nyt jäätävä hoviin. Se sai oman häkin ja vapauden käydä kävelyllä ulkona kahdesti päivässä ja kerran yöllä. Sen saattajiksi pantiin 12 palvelijaa, jotka kukin pitelivät kiinni linnun jalkaan sidotusta silkkinauhasta. Sellaisesta ulkoilusta ei ollut kyllä oikeastaan mitään iloa. Eräänä päivänä keisari sai suuren käärön, johon oli kirjoitettu satakieli. Jaa, no siinä tuleekin sitten uusi kirja kuuluisasta linnustamme, totesi kavalieri. Mutta se ei ollutkaan kirja, vaan rasiassa oli pieni mestarillinen koje, keinotekoinen satakieli, joka muuten jäljitteli elävää, mutta oli kauttaaltaan päällystetty timanteilla, rubiineilla ja safiireilla. Heti kun tekolintu viritettiin, se osasi laulaa yhden oikean satakielen sävelmistä, ja sen pyrstö nousi ja laski säteillen hopeaa ja kultaa. Sen kaulassa riippui pieni nauha, johon oli kirjoitettu: Japanin keisarin satakieli on köyhä Kiinan keisarin satakielen rinnalla. Kaunista, sanoivat kaikki, ja tekolinnun tuoja sai heti yli keisarin satakielen tuojan arvonimen. No nyt niiden pitää laulaa yhdessä, siitä tulee duetto. Ja sitten ne pantiin laulamaan yhdessä, mutta siitä ei tahtunut tulla oikein mitään, sillä oikea satakieli lauloi omalla tavallaan, kun taas keilolintu pyörivalta rullalta. Ei se haittaa, sanoi soittomestari. Se pysyy erinomaisesti tahdissa ja noudattaa tarkoin minun kouluani. Ja sitten tekolintu seinä laulaa yksin. Se saavutti yhä suuren menestyksen kuin oikeakin. Ja lisäksi se oli paljon koreampi katseltavakin. Se kimalteli kuin rannen renkaat ja rintaneulat. Se lauloi sävelmänsä 33 kertaa, eikä kuitenkaan väsynyt. Hovi olisi kernaasti kuunnellut edelleenkin, mutta keisari arveli, että nyt voisi oikea satakielikin hieman taas laulaa, mutta mihin se nyt oikein oli joutunut? Kukaan ei ollut huomannut, että se oli lentänyt avoimesta ikkunasta pois vihreisiin metsiinsä. Voi, no mutta mitä kummaa se semmoinen on, päivitteli keisari. Ja koko hoviväki torui ja ajatteli, että satakieli oli ollut perin kiittämätön otus. Paras lintu on toki jäljellä, he sanoivat, ja sitten pantiin tekolintu jälleen laulamaan. Ja he saivat kuulla saman sävelmän jo 34. kerran, mutta he eivät osanneet sitä vielä kokonaan, sillä se oli aika vaikea laulu. Ja soittomestari ylisti lintua aivan ylemmäärin jopa vakuuttaen, että se oli parempi kuin oikea satakieli. Ei vain pukunsa ja kauniiden timanttiensa puolesta, vaan sisäisestikin. Sillä nähkääs, hyvä herrasväki, keisari ja ne muita. Oikeasta satakielestä ei voi milloinkaan tietää, että mitä on tulossa, mutta tekolinnussa on kaikki määrättyä. Ja käy juuri niin, eikä toisin. Siitä saa selvän, sitä voi hajottaa ja tehdä ymmärrettäväksi, miten tilat sijaitsevat, miten ne käyvät ja miten toinen asia johtuu toisesta. Juuri niin, sanoivat kaikki. Soittomestari sai luvan tulevana sunnuntaina esitellä lintua kansalle. Kansankin piti saada kuulla sen laulavan, sanoi keisari. Ja ihmiset kuulivat ja olivat yhä tyytyväisempiä, jos olisivat juoneet itsensä teistä iloisiksi. No sehän on niin kiinalaista. Ja kaikki sanoivat oi ja nostivat pystyyn etusormensa ja sitten he nyökkäsivät. Mutta köyhät kalastajat, jotka olivat kuulleet oikean satakielen laulavan, sanoivat. No kyllähän se soi kaunistikin ja onhan se sama tapaastakin, mutta kyllähän siitä jotakin puuttuukin niin. Oikea satakieli oli karkoitettu maasta ja valtakunnasta. Tekolinnun paikka oli silkkipieluksilla aivan keisarin vuoteen vieressä. Kaikki sen saavat lahjat, kulta ja jalokivet ympäröivät sitä. Arvonimeltään se oli kohonnut korkeakeisarilliseksi yöpöytälaulajaksi.
ja sen arvoluokka oli numero 1 vasemmalla puolella, sillä keisari piti sitä puolta ylhäisempänä, jolla sydän oli, ja keisarinkin sydän on vasemmalla puolella. Ja soittomestari kirjoitti 25 nidettä tekolinnusta. Se oli niin oppinut ja pitkä teos, ja niin täynnä mitä vaikeampia kiinan kielen sanoja, että ne kaikki sanoivat lukeneensa ja ymmärtäneensä sen, muutenhan he olisivat olleet tyhmiä ja heitä olisi möykytetty mahaan. No niin, sitten kului kokonainen vuosi. Keisarihovi ja kaikki muutkin kiinalaiset osasivat jo ulkoa tekolinnun laulun pienimmänkin kiekauksen, mutta siksipä he nyt niin kovasti siitä pitivätkin. He osasivat itse laulaa sen mukana ja niin he lauloivatkin. Katupojatkin lauloivat mukana ja keisarikin lauloi samaa mukana. Se vasta olikin kaunista. Mutta kerran illalla tekolinnun parhaillaan laulaessa ja keisarin maatessa vuoteellaan kuuntelemassa ääni linnun sisässä pani rats. Jokin oli särkynyt. Kaikki rattaat pyörivät vimmatusti surrurrurrur ja sitten soitto taukosi. Keisari ponnahti vuoteesta ja ne kutsuttiin henkilääkärinsä, mutta mitä hän tässä mahtoi? Sitten hän haetutti kelloseppänsä ja kauan lavereltuaan ja syynäytyään tämä sai linnun jotenkin kuntoon, mutta hän sanoi, että tästä puolen sitä oli vaan käytettävä säästäen, sillä sen tapit olivat kovin kuluneet, eikä siihen voinut asentaa uusia, joiden sopeutumisesta musiikkiin olisi voinut tulla jotain ongelmia. Voi mikä tavaton suru. Vain kerran vuodessa uskallettiin tekolintua laulattaa. Eikä ollutkin julmaa. Mutta soittomestari piti pienen voimakassanaisen puheen lausuen, että näin oli yhtä hyvä kuin ennenkin. Siispä kaikki oli yhtä hyvin kuin ennenkin. Kului 5 vuotta ja koko maata kohtasi oikein raskas suru, sillä kaikki pitivät perimmiltään keisaristaan. Nyt keisari oli vakavasti sairas ja hänen loppuunsa läheni, niin väitettiin. Uusi keisari oli jo valittu ja ihmiset seisoskelivat kadulla ja kysyivät kavalieriltä, miten heidän keisarinsa voi. Sanoi kavalieri ja ravisti päätään. Kylmänä ja kalpeana keisari makasi suuressa upeassa vuoteessaan. Koko hovi luuli jo hänen kuolleen ja jokainen riensi lausumaan tervehdyksensä uudelle keisarille. Kamaripalvelijat juoksivat ulos kertomaan siitä ja linnan palvelijattaret pitivät suuret kahvikestit. Kaikkiin saleihin ja käytäviin oli levitetty paksuja mattoja, etteivät kenenkään askeleet olisivat kuuluneet. Siksi siellä oli niin äänetöntä, niin hiljaista. Mutta keisari ei ollut vielä kuollut. Jäykkänä ja kalpeana hän lepäsi upeassa vuoteessaan pitkien sammalpeitteiden ja raskaiden kultatupsujen hämärässä. Korkealla oleva yläikkuna oli auki ja kuu kumotti keisariin ja tekolintuun. Keisariparka saattoi töin tuskin hengittää. Tuntui kuin jokin olisi istunut hänen rintansa päällä. Hän avasi silmänsä ja silloin hän näki, että kuolema istui hänen päällään. Se oli ottanut häneltä kultakruunun päähänsä ja piti toisessa kädessään keisarin kultamiekkaa ja toisessa hänen komea lippuansa. Ja ympäriltä suurien samettipeitteiden laskoksista pisti esiin kummallisia päitä, toiset hirveän rumia ja toiset suloisen lempeitä. Keisarin pahat ja hyvät teot sieltä tuijottivat hänen nyt kuoleman istuessa hänen sydämensä päällä. Muistatko sen? Ne kysyivät toinen toistensa jälkeen, muistatko sen? Ja he kertoivat hänelle niin paljon, että hiki kihosi hänen otsastansa. No siitä en ole mitään tietänyt, sanoi keisari. Musiikkia, musiikkia, oi suuri Kiinan rumpu, hän huusi. Että pääsin kuulemasta tuolta kaikkea, mitä ne sanovat. Musiikkia, musiikkia, kiljui keisari. Sinä pieni armas kultalintu laula, toki laula. Olen antanut sinulle kultaa ja kalleuksia ja olen itse ripustanut kultatohvelini kaulaasi. Laula, toki laula. Mutta lintu seisoi hievahtamatta. Ei ollut saapuvilla ketään sitä virittämässä ja ilmanhan se ei laulanut. Mutta kuolema tuijotti yhä. Suurin ontoi silmäkuopin keisaria ja huoneessa oli niin äänetöntä, niin kammottavan äänetöntä. Mutta silloinpa he lähti ihan ikkunan vieressä, mitä ihanin laulu. Pieni elävä satakieli siellä istui puun oksalla. Se oli saanut sanoman keisarin hädästä ja siksi oli saapunut lohduttamaan häntä laulullaan. Ja mitä kauemmin se lauloi, sitä kalpeammaksi hämärtyivät haamut. Veri alkoi keisarin heikossa ruumissa kiertää yhä vilkkaammin ja itse kuolemakin kuunteli ja virkkoi. Jatka, pieni satakieli, jatka. Tsyp, tsyp, lupatko?
Lupaatko antaa minulle komean kultamiekan? Lupaatko antaa minulle upean lipun? Lupaatko antaa minulle keisarin kruunun? Sitten jatkan. Ja kuolema luovutti jokaisen kalleuden laulusta ja satakieli lauloi laulamistaan. Se lauloi hiljaisesta hautausmaasta, missä valkeat ruusut kasvavat, missä seljäpuu tuoksuu, missä ruoho vihannoi surevien kyynelten kostuttamana. Laulu sai kuoleman ikävöimään puutarhansa, ja se leijaili kylmänä, valkoisena usvana ulos ikkunasta. Kiitos, kiitos, sanoi keisari. Sinä taivaallinen pikkulintu, kyllä minä sinut tunnen. Karkoitin sinut maastani ja valtakunnastani, ja kuitenkin sinä lauloit pois pahat näyt vuoteeltani, kuoleman sydämestäni. Mitä voinkaan antaa palkaksesi? Tsirp, tsirp, olet jo maksanut palkkani, sanoi satakieli. Sain silmiesi kyyneleet laulaessani sinulle ensi kerran, sitä en unohda milloinkaan. Sellaiset jalokivet lämmittävät laulajan sydäntä. Mutta nyt nuku, parane ja voimistu, laulan sinulle. Ja se lauloi, ja keisari vaipui suloiseen uneen. Ja se uni oli lempeä ja virkistävä. Aurinko paistoi ikkunasta hänen huoneeseensa, kun hän heräsi virkistyneenä ja terveenä. Kukaan palvelijoista ei ollut vielä saapunut, sillä he luulivat hänen kuolleen, mutta satakieli lauloi yhä ulkona. Sinun on jäätävä luokseni ainiaaksi, sanoi keisari. Saat laulaa silloin, kun itse haluat, ja tekolinnun särjen pirstaleiksi. Tsirp, tsirp, sitä älä tee, sanoi satakieli. Onhan se tehnyt hyvän, mihin kykeni. Säilytä se edelleenkin. Minä en voi asua linnassa, mutta salli minun saapua itse halutessani, niin istun iltaisin ikkunasi vieressä ja laulan sinulle, jotta tulisit iloiseksi ja ajattelevaiseksikin. Laulan onnellisista ja kärsivistä, laulan sinua ympäröivästä pahasta ja hyvästä. No siitä asioista kaikista, mitä sinulta salataan. Pieni laululintu lentää moniin paikkoihin, köyhän kalasteen luokse ja maanviljelijän katolle. Jokaisen luokse, joka elää kaukana sinusta ja hovistasi. Rakastan sydäntäsi enemmän kuin kruunuasi. Silti tuntuu, kuin pyhä tuoksu ympäröisi kruunuasi. Tulen, laulan sinulle, mutta yksi asia sinun on luvattava minulle. Lupaan kaiken, lupasi keisari. Seisten jo keisarillisessa puvussaan, joka hän oli itse pukenut ylleen, ja painoin raskasta kultamiekkaa sydäntänsä vasten. Tsip, tsip, yhtä pyydän sinulta. Älä kerro kenellekään, että sinulla on pieni lintu, joka sinulle kertoo kaiken. Sitten kaikki sujuu vielä paremmin. Ja sitten satakieli lensi pois. Palvelijat tulivat huoneeseen katsomaan kuollutta keisariansa. Niin, siinä he seisoivat. Ja keisari sanoi, hyvää huomenta. No sen pituinen se. Kyllä. Aikamoinen satakieli. Ootko sä joskus nähnyt tai kuullut satakielen laulaa? Mä en ole tainnut koskaan nähdä missään luonnossa. Täytyykin lähteä tuonne luontoon seikkailemaan ja katselemaan puista, että näkyisikö jossain täälläkin satakieliä tai muita kivoja lintuja, jotka laulaa kauniisti. Hei, valtavan suuret kiitokset noista hienoista kuvista, mitä olette tänne meille lähettäneet. Ihan valtavan hienoja jokainen, kiitos. Ja taas niitä saa lähettää. Sillä seuraavana satuna meillä on Hans-Christian Andersenin pieni tulitikkutyttö. Siihen liittyviä kuvia saa nyt lähettää taas keskiviikkoiltaan mennessä. Ja muistathan kirjaston arvonnan, eli Forssan kirjasto arpoo kaikkien piirtäneiden kesken ennen joulua vielä sitten jotain kivoja kirjoja. Eli kannattaa nyt lähettää niitä alla olevaan osoitteeseen niitä kuvia. Sitä kautta kun niitä lähettää, niin tulee ainakin varmasti perille. Mutta me nähdään taas ensi lauantaina. Moikka moi!